Suvi tässä, moikka. Kolmen pienen pojan kanssa arki on välillä todella hektistä. Siksi onkin mukava saada pöytään nopeasti ja maistuvasti arkiruokaa Lapin puhtaista raaka-aineista. Mitä tulee kokkaamiseen, niin musta tuntuu, että mä oon vähän semmonen poropeukalo. Siksi otetaankin yhteys ammattilaiseen, Tero Mäntykankaaseen. Hän on Lapin makujen mestari. Moikka, Tero. Moikka, moikka ja terveisiä täältä Ylläkseltä. Mitä me tehdään tänään ja miten? Tietenkin, kun sekin on sieltä Länsikaaran tyttöjä, niin me aletaan tekemään poroa. Semmoinen porobowli. Se on aika näppärä tehdä. Siihen voi ottaa lapset mukaan ja sosiaalista tekemistä. Sen voi syödä kylmänä tai kuumana. Kuulostaa hyvältä. Tietenkin tämä ammattikeittiö on vähän erilaista, mutta aina pitää kysyä, että onko sulla misat kunnossa. Mitkä? Esivalmisteet. No täältähän löytyy siis riisiä. Sieniä, seesamin siemeniä, soijakastiketta, kevätsipulia, porkkanoita, chiliä, korianteria ja sitten tietysti itse main course eli poronkäristystä. Lähtisin nyt sinulla liikenteeseen siinä, että laitat ensimmäisenä riisiveden kiehumaan paistinpannun päälle, että lähdetään paistamaan se poronkäristysliha. Paistetaan se ensinnäkin kolmessa erässä, koska se, että jos se kaikki paat sen kylmän lihan nyt se pannulle, niin se pannu jäähtyy ja se liha keittää. Sitten kun oot ottanut ne värit siihen, lisät suolan ja laitat sen kattilaan pikkusen vettä ja sitten hauduttaa sen 20 minsaa, niin se on niinku valmis. No sit mulla olisi täällä tää riisi. Mites mä sitä maustan? Eli otat riisivinietikkaa, sitten otat suolan ja maustat ne siihen kattilaan. Riisi on tuolla maustettuna ja poro on hautumassa. Nyt pitäisi varmaan hypätä näiden kasvisten puoleen. Riittää, että siitäkin sienteli leikkaat ne kahteen osaan ja sitten kuivalle paistinpannulle. Eli keittiökielellä, että itkettää ne sienet, eli ottaa niistä niin ylimääräinen neste pois, niin sen jälkeen kaetaan niiden päälle vähän soijaa. Niistä tulee vielä enemmän semmosia umamin makuisia. Kevät sipuli ja chilin leikkaus, semmoista mahdollisimman ohutta siivua ja ne tulee sitten siihen annoksen päälle koristeeksi. Hei, nyt mulla alkaisi olemaan täällä kaikki ainekset kasassa. Nyt pitäisi alkaa tätä varsinaista annosta kasaamaan, niin mistäs mä aloitan? Tämä poolihan rakennetaan silleesti, että nyt riisi peitetään sinne pohjalle niillä muilla komponenteilla. Eli sitten ne kaikki laitetaan niin kuin omana ryhmänä siihen riisin päälle ja jostakin pikkusen ehkä pilkistää sitä riisiä. Voila! Mulla olisi täällä annos valmiina. Vau, ne onpa hyvän näköinen. Hyvin aseteltu ja kivat värit. Minä veikkaan, että tämän perheensä nyt on pääkokin paikka uhattuna. Hei, kiitos. Tää oli aivan ihan supermahtavaa. Katso ohje Lapinlihan verkkosivuilta. Aineksia erityisiin hetkiin.